Olisiko kohta tupakaa aika? Mikä tää vittu joo? Ei vitus, meillä on mission keskeen! Älä tää nyt hikenny vittu penaaliturpaa. Täytyy sun kaverin vähän hiljaisesti. Vähän. Joo, silloin kato pikkukakkoni jäänyt väliin. Ihmettä Nyt sieltä tulee tunnarit. Niin. No tosta on kauhees tapu tosta läskistä, mikä seisoo tuossa spavnis vieläkin. On lisää sitä viinaa, homo. Joko sä menis vittu kusipä? No joko mä menin, mä oon tappanut saatana puolet tästä mäpistä vittu. Puolen vittu, ime nyt vittu oikeesti vittu sitä meisseliä, pidä se pääskin vittu muumimaan. Tää on niin helppoa. Ai ei oo niin helppoa, no huomaa kun jätkät kuolee, sä vedät yhden tommosen hypyjä maahan, niin kaikki kuolee vierestä. Niin, tää on varmaan vittu, ei oo niin helppoa. Tutkaako niin laskilla täällä, kato? Mä joudun käymään yksitellen näitä mobeja läpi. Kato mä haisen kato niin paljon viinaa, että sitä varten ne kuolee ympärillä. Niin, no täällä ei ookaan semmoista skilliä, että me pystyisin haistamaan viinaa. Sä haiset pudeis vittu. Niin, sä et haiset peleissä, sä haiset pantaalla. Naisessa halleen. Vittu saatana, mä oon asunut Turussa kauemmin kuin sun mummos. No niin, Turkoakin Suomen persellä, eikä sitä varten sä asuskin saa. Niin, säkin kävit siellä sun muijis kattoo joka päivä. Eiks mä perseestä? No sulla on saatana joku saatana virus, vitu ninni. Vitu läski somali, tunge piikki anaali ja hyppää kattolta vitu huora. Saatana. Solmi kivekset johonkin lankkaan ja lähde heittää sitä jonnekin vitu. Sä mietit siellä, onks sun sormet taas pelis vai? Mulla vai? Niin. Ai mulla on, mitä mä mietin täällä, kun sä seisot edelleenkin mun 10 metriä mun takana vitun läski. Niin mene sinä vittu. Mä sentään liiku johonkin vittu palloon, yritä pyöriä siellä. Mikä sun tää... Mikä vittu tää? Steam-ID. Paskahousu. Miks mä sun sen kertoisin? Mä haluun lisätä sut. Kato semmonen ukko kuin vittu Majestic. Sel. Vittu Majestic. Vammanen. Majeste. Kato nyt tota palloa. Mä saan sut kiinni vaikka mä oon 10 metriä sun takana ja nää kulje sen kovempaa nää ukkelit. No niin, mut mä luulen, että sä kerran tuolla vittu tiilellä vittu. No et sä pysty lyömään, kun sä lyöt aina ohi vittu kännillä. Täärisit tuossa maasko kuin Vantaan homo. Kunnon vittu Eeno. Mikä vittu Vantaa homo? Ihme sä raumalainen vittu kuulee sitä kuusenjuurta siellä saatana. Vittu läski. Saatana pallo. Ai mikä se olikaan? Mikä se nimi oli? Majestic! Siinä on semmonen naisen naamari. Okei. No niin mähän sanoin, että sä oot siellä kuopas vitun läski. Totta kai vittu, sä et osaa vittu pelaa. Maa pysyy ees tasalla vittu, kun jätkä uppoutuu kuoppiin saatana. Kato nyt, tossa on 2 kuoppaa meidän naama edes, kato vittu. Sä oot saatana tosta erkkinäköjä. Vitun läski. Mitä vittu, kuinka se vittu kirjoitetaan? M-A-J-E-S-T-I-C. Vittu, suomen kieli käyttöön, saatana poron kuulu. No joo, Perä saatana. alle. Vitu ryssä. Älä kuule haukkumaan ryssäksi, kun se on niin vittu huono haukkuma nimi, kun mä oon ryssä. Jos Niin, sä oot vittu saksalainen homo. Kunnon vittu homopari. Sä oot saatana joku vittu romanipoika, lähde vittu heiluu sinne jonnekin vittu se poras kans vittu huono. Totta kai mä oon romanipoika. Sä oletkin vittu kusiperse. No tiedätkö mitä ne tekee, kun ne käy suihkus? Kusee ylöspäin silleen, että se osuu sun lettiis vittu. Saatana. Oot sä tiennyt koskaan, että romanit kusee itsensä päällä? Sä näköjään tiedät aika hyvinkin. Kyllä mä tiedän, kun mä oon lukenut lehdistä. Ei. Vittu joo. Mikä vittu lehti kertoo tollaista? En mä tiedä, romanille. Onks tuo vittu kirjoitettu oikein? Ei ole, kun mä sanoin... Sä sanoit sinne sen vittu... Siellä vittu läski! Mä vittu kertaa se pitää sun päähäns laittaa vittu. Siellä! C-numero, nimi, kirjain, mikä vittu? Numero. Saatana Paavi. Vittu mikä sota. Kunnon vittu. Kunnon vittu. Mikä vittu päivä tänään perjantaina? No ei vitutto. Turpakissut joo. Ai sä vittu kusiperse. Tiistai vittu Paavi. Tän on keskiviikko. No niin onkin, on hiljaa.
Siis mitä vittua? Siis oikeesti mä ammuin itteni, saatana. Tää vittu paska ei toimi. Saatana. Mä tuun Steamiin, mä tuun hakee sut vittu, kun sä et osaa. Tuu hakee, ottaa kädestä kiinni. Mä pussaan sua. No niin, oota. Odota hetki. Siellä vittu